Me ollaan Laura ja Hyvinkäällä. Mä opiskelen B2B-projektijohtamista, mikä tarkoittaa sitä, että me opiskellaan täällä projektitiimeissä. Meillä ei ole ollenkaan oikeaa niin kuin periaatteessa perinteistä opetusta, vaan me tehdään kaikki meidän työ oikealle yritykselle heidän toimeksiannon mukaan. Mä soitin mun projektitiimelle, että ne pitäisi tuolla vähän tekemään hommia. No Sonja, moikka. Hei, ootko missä nyt? Mä asun Vantaalla, mutta mä opiskelen Hyvinkäällä. Mikä aluksi tuntui hirveän pitkältä matkalta, mutta se on herra jumala vaan 30 minuuttia junalla. Niin ei ole silleen paha, että tämä piuha ei edes käy mun koneeseen. Ensimmäinen viikko oli kyllä aika semmoinen shokki, että niinku mitä, että ei ole tenttejä ollenkaan, että ei ole opetusta ollenkaan, että niinku mikä on B2B. Mut sitten jotenkin sen eka viikon jälkeen alkoi silleen aukea tämä koko opiskelusysteemi ja se on tuntunut kyllä niinku tosi hyvältä. Vähän kuin lottovoitto, että mä oon tykännyt olla täällä tosi paljon ja kaikki se, mitä me tehdään täällä, on jotenkin sopii mulle tosi hyvin. Sitten siellä ei ole ulkomaankielinen ja suomen Ulkomaankielinen. Uudenlainen opiskelu sopii mulle sen takia, koska mä uskon, että täällä opitut taidot, käytännönläiset taidot, palvelee mua tosi hyvin tulevaisuuden työelämässä. Ulospäin suuntautunut, tässä täytyy vähän niin kuin olla ulospäin suuntautunut. Meillä tulee esityksiä tosi paljon, varmaan melkein 100 esiintymistä tulee. Meidän kouluaikana. Me joudutaan ideoimaan, me joudutaan viedä rohkeasti niille yrityksille meidän hulluimpiakin ideoita ja meidän pitää seistä niiden takana, että tämä oikeasti kannattaa ja tämä meidän mielestä voisi toimia teille. Niin se antaa paljon sitä luottamusta tulevaisuutta varten, että se mitä mä ajattelen, niin saattaakin toimia. Ai! Tule! Ja tosiaan kun me tehdään täällä projekteja, me tehdään ne aina oikealle yritykselle. Tehdään tänään huomiseksi se projektiseminaariesitys valmiiksi, niin se video tulee eka siihen. Ei periaatteessa silloinhan me ollaan katsojien mielenkiinto niin kuin saatu. Koska se hyväntekeväisyystapahtuma nyt oli se pääagenda tänä syksynä, että saadaan se tehtyä. Jos mä soitan Tuonille ja kysyn, että onko se video huomiseksi valmis. Meidän projekti-ideana on just kehittää tämän toimeksiantajan markkinointia. Ja heidän kohderyhmä on aika nuorta, niin me ollaan sitten käsikirjoitettu heille muutamia tällaisia meme-videoideoita. Ja itse asiassa toinen niistä meni ihan viraaliksi, että sai kyllä tosi monta jakoa ja tykkäystä. Se on isojen kokonaisuuksien hallintaa, se on tiimin kanssa onnistumista, se on vaikeuksien kohtaamista, se on vaikeuksista ylitse pääsemistä. Se, mikä mua motivoi eniten siinä projektijohtajuudessa, on se hyvä tunne, mikä tulee sitten niiden hyvien tyyppien kanssa, jotka on siinä tiimissä. Kun se projekti on ohite ja se tulos on ollut sellainen, mitä se yritys pystyy käyttämään. Se on teemme. Vaan kiitos. Ihana yllätys. Niin se, että täällä pääsee oikeasti opiskelemaan niin kuin tiimeissä, täällä pääsee tekemään sitä opittua asiaa, ei vaan niin kuin teoriassa, vaan oikeasti käytännössä, niin se on sopinut mulle tosi hyvin ja mä oon sitä kautta oppinut tämän mun 1,5 vuoden aikana enemmän kuin koskaan aikaisemmin missään koulussa.